No niin, tervetuloa kenkien kustomointidemoon. Tässä on tarkoitus esitellä vähän mahdollisuuksia räätälöidä kengät oman näköisiksi tai mieluisiksi. Ja tämä räätälöintihän tapahtuu veden solinan ja linnunlaulun säestyksellä. Sillä taustalla mulla tuossa pyörii tuttuun tyyliin 8 Hours Relaxing Nature Sounds, Sound of Water, Bird Singing, Waterfall Relaxation Meditation. YouTubesta googlettaa, niin semmoista löytyy hyvää taustan ääntä. Ja tosiaan toi kenkien räätälöinti itselle sopivaksi, niin esimerkiksi löytyy tommonen paikka, jos googletat niin Adidas, tai sitten tuossa näet suoran linkin myös, niin pääset sivulle, josta löytyy tuotteita, kenkiä, jotain takkeja, jota voi sitten kustomoida. Ja mitä se kustomointi nyt sitten tarkoittaa? Mä oon tuohon esimerkiksi ottanut tommosen nahkakengän. Tää on Superstar 80s. Ja hyvin kätevä ohjelma. Mä voin sitä vähän tuossa näyttää. Elikkä kyse on siitä, että otetaan tuo perusmateriaali, onko se tommonen mokkanahka, pehmeä nahka, musta, metalli. Täällä on erityyppisiä pintavaihtoehtoja. Valitaan sieltä joku sopiva ja se näkyy se valinta suoraan tuossa ruudulla. Sitten voidaan valita noitten Adidas nyt on tunnettu noista 3 raidasta. Voidaan valita niiden värin. No pistää tuosta Rainbow Snake Skinniä, miltä se näyttäisi. No niin, sehän on ihan cooli. Sitten voidaan valita tuo pinnan osalta myös. Siellä on eri vaihtoehdot. Cell toe, eli tuo kengän kärki. Esimerkiksi Black Metallic. Nähdään, että se muuttuu tuosta. Eli tällä tavalla voidaan, kenkä on jaettu ikään kuin tämmöisiin moduuliin tai osiin, ja siitä sitten voi jokaisen kohdan käydä räätälöimässä tai suunnittelemassa mieleisekseen. Sitten on toi kengän läppä. Siellä on se Adidaksen logo, niin voi sen myös valita, että mitä tyyliä sen voisi olla. No valitaan tämmöinen Cold Metallic. Mä valitsen sen, jolloin se tuonne vaihtuu kyseinen tyyli. Sitten voidaan kengännauhien väri valita. Otetaan nyt sitten vaikka ensin, että minkä tyyppiset nauhat ne on. Olkoon vaikkapa nyt sitten tommoset metallic tips. Ja sieltä sitten väri vaikkapa tollanen. Otetaan vaikka tommonen pearl grey. Ja nähdään, että se sinne kenkään vaihtuu. Eli tästä voidaan tätä käydä läpi. Ekstra kengännauha vielä, että minkälaiset ne olisi. Sitten lining, eli toi kengän niin kuin sisäpohja. Otetaan harmaa, nähdään, että se vaihtuu tuolta sisältä se. Sitten otetaan toi pohja, sole, seuraavaksi käsittelyyn outsole. Ja voidaan välitä väriksi vaikka pearl grey, sinnekin nähdään, että se vaikuttaa tuonne. Kengän takaosa, otetaan nyt vaikka tuosta toi heel patchi, ja sinne jos pistään kans tuosta Rainbow Snake Skinniä, niin nähdään, että miten se tuonne vaihtuu. Kenkää voi sitten tässä näytöllä pyöritellä ja katsoa, että miltä se näyttäisi. Katsotaan vielä toi personalize. Sinne voi lisätä noita jotakin kirjaimia. Laitetaan tosta vaikka, että kyllä haluan kirjaimia sinne ja enter text tuonne. Noin, ja jos mä nyt löydän vielä sen paikan tonne. Jaha, 10. Sen saa 10 merkkiä, eli jos mä nyt pistän tosta vaikka, että jompe ja ok, niin nähdään, että se on tuolla. Sitten jos tuntuu, että se olisi siinä, niin voidaan sitten vähän katsoa, että miltä se näyttää. Ja tää voi sitten tilata, ja nyt mä sitten näytän esimerkin, miltä se käytännössä näyttää. Mä oon useammatkin kengät itse asiassa suunnitellut, mutta yhdet myös tilasin. Ja
Hups, nyt tuli vähän heilutusta tuohon, sori. Yhdet kengät, mitkä mä suunnittelin ja tilasin. Eli tästä nyt varmaan näkyy on valittu tietty camouflage-kuvio tuohon, tuonne maastokuvio. Sitten on valittu tietty välipohjaan tietty kuvio. Tuossa näkyy sisäpuolelta sama kenkä. Sitten noiden raitojen osalta on valittu, että mikä väri. No, on päättänyt ottaa sinne ulkopuolelle vähän erilaisen värin kuin sisäpuolelle. Ja sitten tuonne taakse voi myös ottaa eri väriä, eri logoa. Ja sitten tässä mallissa on tuo brodeeraus, että siihen saa kans sitten jotakin. Ja nämä sitten tulee postilaatikkoon, tai siis postiin, ne pitää sieltä hakea. Ja itse asiassa kun monet noita kenkiä viikon verran, kunhan mulla on noin ollut, niin kyllä se on herättänyt kysymyksiä, että no mistä tollaset saa ja miten se tapahtuu. Niin nyt sitten tätä halusin demota. Eli tuolta löytyy tommosesta osoitteesta, tommosesta paikasta. Ja sieltä pääsee sitten kokeilemaan. Hyvin yksinkertainen sovellus, jossa voi kengän eri osien ominaisuuksia siellä lähteä säätämään ja vaihtamaan. Ja tämä kaikki nyt sitten tässä tapauksessa tämän veden, solinan ja linnunlaulun säestyksellä. Eipä tässä oikeastaan sen ihmeempiä, ei muuta kuin mukavaa perjantai-iltapäivän jatkoa. Se on over and out.